Jes, tällä videolla käydään kalustoesittely läpi, eli katsotaan mitä löytyy tuolta kaapista, mitä käytetään, mihin käytetään ja miten. Aloitetaan taas. Eli Sony A7 Mark II. Vähän vanha kitti, joo, ei siinä mitään, mutta käy valokuvaukseen vielä hyvin. Videon puolelle, Full HD, no joo, se on ihan ok, pystyy käyttämään. Ei siinä mitään erikoista. Akku kestää melkein 5 tunnin kuvaukseen, totta kai sitten piuhalla saa enemmän. Täällä on kyleessä on HDMI:tä ja virtaa ja niin poispäin. Sitten saa vielä audioonkin tänne, jos haluaa. Tässä on paikat Rode-mikeille ja niin poispäin. Mikeistä myöhemmin lisää. Mutta tää on oikein hyvä peli, eritoten valokuvaamiseen, sen takia mä tämän hankin. Tässä on 2870 kittilinssi, ajaa asiansa. Ei siitä sen enempää. Sitten vielä siihen mukaan 50 1.8 FE:tä on molemmat. Tää on ihan ok. Saa otettua vähän tarkempia kuvia, jos tahtoo. Se on 50mm, jokaisella kannattaa olla. Sitten täällä on tilpehööriä, eli Osmo Action-kamera. Action-kuvauksiin, veden alle, bla bla bla. Kaikki tietää tämän kamera. Siellä on akkuja kasaa, ND-filtereitä, kiinnitysjuttuja, laturit, niin poispäin. Oikein hyvä. Action-kamera kannattaa olla. Sitten toinen työjuhta, eli DJI Osmo Pocket 2. Tää on oikein hyvä. Mä tykkään näistä tämmöisistä pienistä vermeistä, että pystyy helposti kantamaan. Ja totta kai budjettikin sanelee vähän sen, että miten otat ja minne. Mut joo, kumminkin Pocket 2, oikein hyvä. Tässä on tää kompokitti, eli täällä on nämä kaikki lisäosat mukana, mikit. Ja tässä on vielä ND-filterikin erikseen, täällä on laajennuslinssiä ja adapteria ja bla bla bla. Tää on ok, ja sitten tosta saat vielä erikseen tripodin siihen. Se on hyvä setti. Sitten telineitä, kiinnittimiä, mitä nämä nyt on. Näitä löytyy Action-kameralle. Siinä on perus YouTubettajan työkalu, Jobin maksomaltaita. Sitten on Pocket 2 oma. Siihen saat kameran kiinni, ohjaus tossa. Saat kännykän vielä tohon, että saat erikseen vielä ohjattua sitä. Se on hyvä. Sitten toisella puolella small rigi, eli tuolle järkkärille. Saa sitten kuvauksia tähän, jos haluaa. Tähän saa sitten mikkiä kiinni ja käsikahvaa, bla bla bla. Sitten on yksi perus Rode NTG2 haulikko. Vanha kunno. Sitten Rodea. Sieltä löytyy wireless go-setti. Tää on oikein hyvä järkkärin kanssa. Saa mikitettyä mitä tahtoopi. Sitten siellä on vielä erikseen Rode-mikki. Ei tarvi käyttää noita moliskoja. Noin, sitten on karvahattua. Ja sitten tää oli tämmönen Deityn erikoinen kaksisuuntainen mikki. Otin testiin ihan piruillessa, mutta eihän tämä mikään hyvä ollut, koska tämä tallentaa monona sitten kahteen suuntaan, eli ei ollut oikein hyvää. Tähän on hankinnassa tuo videomikki Roden Pro bla bla bla, en nyt muista mikä se malli oli, kirjoitetaan se tuohon ruutuun, niin muistaa se oikein nimi. Mutta joo, tämä ei ollut hyvä, tuommoinen löytyy. Sitten tuossa on tuommoinen kiinnike seuraavalle tuotteelle, eli tälle LMF2, pikku kenttätallennin, eli saat sen laitteen tohon kiinni ja saat sitten tämän kengällä kiinni vaikka järkkärin päälle, ei muuta kuin tallentamaan. Saat siihen sitten katon vaikka ton pallon kylkeen ja siitä sitten menoksi, jos tahtoo. Voit myös pistää tämän taskuun ja pitää lavalier-mikkinä, höpötä tähän. Useimmissa videoissa mä teen tälleen, että tää on tallentimena ja sitten vielä tosta ääni tulee tuohon.
Sitten, vieläkö täällä on jotakin? On, on. Siinä on Shotgunin kapseli Zoomilta. Eli se kävisi vaikka tähän Zoom-juttuun. Noin. Sitten siinä sulla on hyvä haulikkomikki tallennin. Sitten vimosena Zoomin H6 Handy Recorderi. Tää on oikein näpsäkkä peli. Tätä on käytetty monessa paikkaa. Batterit tonne ja menoks. Neliraitainen on tossa ja sitten saa vielä kapseli erikseen tuohon päälle. Oikein hyvä peli. Suosittelen. Noin. Siinäpä meillä oli ääni. Sitten telineet ja tilpehööri. Sitten vielä toi kuvauskalusto, millä mä kuvaan nyt, eli OnePlus 9 Pro. Ja siinä on sitten tuo DJI OM4. Mä näytän ne kohta tuossa vielä lopuksi. Ja tällä hetkellä ääni tulee pelkästään OnePlus 9 Prosta, että eli pahoittelen huonosta äänenlaadusta. Koitan editissä pistää sen mahdollisimman hyväksi, mutta kaikki ääni, mitä nyt tulee, niin tulee tuosta OnePlus 9 Prosta. Eli jos se sattuu kuulemaan jotain puhelimen ilmoitusääniä, niin pahoittelen. Mut joo, siinäpä on kalusto. Ei mikään kummonen. Pystyy ottaa kuvia, pystyy ottaa videoa, pystyy ottaa ääntä, monenmoista ääntä. Pystyy kuvaamaan kännykällä nykyäänkin, jos tahtoo, kun on nuo vermeet ihan kohtalaiset siihen. Mitä on hankinnassa? Se Videomic Pro Rodelta, se mikä näkyy äsken tuossa ruudussa, se on varmaan hankinnassa nyt tuohon järkkärin päälle. Ja sitten varmaan toinen action-kamera, ehkä GoProhon, mennään taas takaisin. En tiedä vielä, katsotaan kun tulee veronpalautukset, niin kumpaan törössä tämä action-kameraan vai, siis DJI Osmo Actioniin vai GoProhon. Isompaa kameraa tuskin tuun päivittämään vielä ennen kuin päästään tonniloihin ylimääräisissä rahoissa, koska nehän maksaa. Katsotaan sitten, kun on sen aika. Mut joo, siinäpä ne oli. Kalusto, millä tein näitä materiaalia teille. Totta kai editointi tapahtuu Premiere Prossa ja sitten Photoshopia, Lightroomia ja bla bla bla. Niitä käytetään hyväksi. Mut joo, siinä on kalusto. Saa kutsua kuvaamaan, ei ole pakko. Ota yhteyttäni, suunnitella. Sen myötä kohti uusia videoita. Siihen vielä loppuun kuvauskalusto, millä kuvasin ton puhuva pääosion, eli ihan perinteinen teline, mihin laitettiin sitten DJI OM4. Oikein hyvä peli, ajaa asiansa. Ja sitten vielä loppuun linssit, mitä oli, eli OnePlus 9 Pro ja sen kamerat. Ja sitten Filmic Prota käytettiin vielä tuossa kuvaussoftana, että saa vähän editoitua pätkää parempi laatuseksi. Mutta tosiaan nyt äänen puolesta ääni tuli OnePlus 9 Prosta ja nyt tulee Pocket 2:sta ilman mikkiä. Pahoittelut heikosta äänenlaadusta, mutta joskus tehdään myös tällä tavalla. Ja kuvanlaatu 2K:ta kuvattiin, ripataan se 4K:ksi, 24 framea ja siitä sitä lähdettiin. Mutta nyt viimeinkin kohti uusia videoita.